Kiitoksia Virpi hyvästä taustattamisesta. Nyt on pieni mahdollisuus tehdä, onko teillä kysymyksiä mielessä? Tämä materiaali, joka on paljon täydellisempi, mitä tässä nähtiin, se on tosiaan teille saatavilla Sitran sivuilla. Nyt me ollaan hieman taustatettu Venäjää, nyt siirrytään sitten seuraavan puhujan kautta. Johtaja Hoppu kertoo meille, miten päästään tähän bisnekseen kiinni. Ole hyvä. Kiitoksia. No, ilmeisesti kuuluu vähän paremmin. Joo, päivää. Mun nimeni on Seppo Hoppu ja mä oon toiminut tuossa yli 30 vuotta Venäjän kaupassa. Ja mun lähtökohtani on vähän erilainen. Se on lähinnä tämmöinen business-orientoituneempi kuin tämmöinen globaali ajattelu. Ja siinä mielessä tietysti pitää omat tavoitteensa aina sen mukaan määrittää, että mitkä on mahdollisuudet. Tässä esitelmässä tulen kertomaan hieman Konecranes-korporaatiosta, yrityksestä, tuotteista, koska näiden taustoittamisen kannalta tärkeää tietää vähän, että minkälaisesta yrityksestä ja minkälaisista tuotteista on kysymys. Sitten Konecranes Rossian esittely, yritys, joka on nyt toiminut 17 vuotta, ja sitten hieman tästä toiminnan suunnittelusta ja ohjauksesta Venäjällä. Konecranes. No, meillähän on tietysti nämä tunnusluvut, mitkä tässä tulevat, jotka antavat vähän niin kuin taustaa tälle uskottavuudelle. 9900 työntekijää, toimintaa 50 maassa, 1,6 miljoonaa huoltokutsua vuodessa. Se on ihan tärkeää siinä mielessä, että tämä huolto tukee tätä laitetoimintaa. Me teemme noin 25 000 köysinostinta, 50 000 ketjunostinta ja sopimushuollossa on 360 000 nosturia, mikä tarkoittaa, että niistä meillä on jonkunnäköinen jatkuvampi huoltosopimus. Ja liikevaihto 2008 oli 2,1 miljardia euroa. Toimipisteet on tällä hetkellä, päätoimipisteet on Euroopan pääkonttori on Suomessa, missä on myöskin yhtiön pääkonttori. Sitten meillä on Amerikan toimipiste ja Kaukoidän toimipisteet, mitkä toimivat tämmöisenä tukipisteinä. Punaisella siellä on tuotantolaitokset, päätuotantolaitoksista. Ja niin kuin näette, niin yksi meidän päätuotantolaitoksista Euroopassa on Zaporozhjessa, mikä nyt tosin on Ukrainassa, mutta entisessä Neuvostoliitossa kuitenkin. Asiakkaina meillä on erittäin laaja piiri teollisuudesta. Pääasiakkaita on ehkä satamat. Satamat on ainoita, missä meidän tuotteemme on itse asiassa prosessilaitteina. Muualla ne ovat prosessien apulaitteina, vaan voi sanoa, että terästeollisuus on meidän suurin asiakkaamme. Paperiteollisuus on meidän suuri referenssimme, koska siinä meillä tukee hyvin tämä Suomen paperiteollisuustietämys ja kehittymisen meidän tuotettamme. Autoteollisuus, konepajat, energia, kaivosteollisuus, intermodaalit, rautatiet ja muut ja öljy ja kaasu nyt myöskin, mutta huikeasti tärkeimmät ovat satamat ja terästeollisuus ja konepajateollisuus. Tuotteista siellä on prosessinosturit, mikä tarkoittaa nostureita, mitkä osallistuvat prosessin tuotantoon. Ne on nostureita, mitkä ovat kriittisiä prosessille. Ja siinä mielessä aina hyvä muistaa, että tämmöinen prosessi muodostaa ainoastaan pienen osan, tai prosessin nosturi muodostaa ainoastaan pienen osan siitä koko prosessista. Ja tämä on myöskin laitetoimintajana hyvä muistaa, että kun te olette laitetoimittajia, niin todennäköisesti teillä on ainoastaan pieni osuus tästä kokonaisuudesta. Ja silloin, jos te etsitte preemiota, niin se preemio tulee sen kautta, että te pystytte antamaan lisäarvoa sille prosessille teidän laitteillanne. Ja tätä kautta juuri, niin kuin uskoisin, että suurimmat mahdollisuudet Venäjän kauppaankin on päästä, on tämmöisissä suuremmissa prosessikuvauksissa, joissa pystytään olemaan osatoimittajana, joka antaa lisäarvoa prosessille. Sitten on nämä konttilukit ja muut satamalaitteet, mitä kuten mainitsin, ne on isoja laitteita, joissa sitten kilpailu ei ole niin suurta, koska valmistaja ei ole kovin paljon.
teollisuusnostureissa sitten on enemmän standardisoitu. Luonteeltahan nämä on sellaisia, että telakka- ja satamanosturit kestävät semmoisen niin kuin projektinomaisen käsittelyn, että jokainen kauppa neuvotellaan hyvin huolellisesti erikseen ja laitteet räätälöidään asiakkaan tarpeiden mukaan. Mutta sitten kun mennään tänne teollisuusnosturipuolelle, niin siellä tullaankin siihen tilanteeseen, että nämä ovat hyvin samanlaisia eri kilpailijoiden välillä tuotteet ja silloin ollaan tavallaan niillä sovellutuksilla, mutta siinäkin pitää olla, niin kuin, jos nyt ajatellaan, että me myydään 30 000 jonkunlaista teollisuusnosturia vuodessa, niin ei siinä ole mahdollista käydä kovin pitkiä neuvotteluja jokaisesta nosturista erikseen. Ja siinä mielessä niin pitäisi päästä siihen, internet esimerkiksi auttaa meitä siihen, että asiakkaalla on itse mahdollisuus speksata oma tuotteensa ja sillä lailla sitten löytää itselle optimaalinen ratkaisu. Sitten tietysti on huoltopalvelut, jotka jakaantuvat useisiin eri tuotteisiin. Ja lähinnä nämä tuotteet on muodostettu sitten sen mukaan, minkälaista resurssointia ne vaativat. Että jos puhutaan jostain huollosta ja tarkastuksista, niin siinähän periaatteessa henkilökunta on avainasemassa. Jos ajatellaan meidän maailmanlaajuista läsnäoloamme, niin oikeastaan tämä huolto ja modernisaatio on se avainasia, mikä vaatii, että meillä on oltava toimipisteet lähellä asiakasta. Koska jos me myydään nyt kerran 10 vuodessa nosturi, niin se ei tarkoita, että meidän pitäisi olla koko ajan siellä asiakkaan nurkissa. Mutta sen sijaan, jos me myydään huoltopalveluita, niin silloin meidän on oltava koko ajan, koska meidän palkkamme muodostuu siitä arvosta, mitä me voimme asiakkaamme prosessiin tuottaa näillä huoltopalveluilla. Ja parhaimmillaan se on sitten sillä lailla, että näissä sopimuksissa tuotot ovat sidottuja siihen arvon lisää, mitä ne pystyvät asiakkaalle tuomaan, eli tuotettuihin yksiköihin, kiloihin tai muuhun tällaiseen. Sitten Konecranes Venäjällä. No, minun kokemukseni mukaan niin kaikkein vaikeinta tässä asiassa on asenteet. Ja silloin tämä asenteellisuus ei koske ainoastaan venäläisiä, vaan kyllä se koskee meitä suomalaisiakin. Kyllä meille on perinteisesti sellainen kuva, että ei se elämä siellä Venäjällä niin kauhean ruusuista ole. Sitten tietysti taas venäläisten toimesta yritetään antaa toisenlaista kuvaa, että siellä on joku isähahmo, mikä pitää huolta kansasta ja hyvät saari ja jos jotain menee pieleen, niin sitten se on alaiset, mitkä eivät osaa totella ja tehdä asioita hyvin ja pelaavat omaan pussiin. Ja sen takia sitten tämmöinen ristiriita aiheuttaa sen, että me teemme vääriä olettamuksia. Ei se todellakaan sillä lailla ole, että teitä seurataan Venäjällä koko ajan, niin kuin Stefan sanoi, että Venäjä on suht tavallinen maa. Ja Sutela aikoinaan sanoi, että Venäjä on tavallinen maa, Suomi on erikoinen maa. Et hieman niin kuin tämmöinen asenteiden kanssa kannattaa olla varovainen, koska ne asenteet löytyy itsestä ja itse asiassa itse rakentaa aitoja ympärilleen, ei niinkään muut niitä tee. Ja sen takia niin kun tämä Venäjällä toimisen vaikeus on siinä, että löytää sieltä kumppaneita. Tärkeää tietysti, että on jonkunnäköinen visio. Useimmat teistä varmaan tietää, mikä Konesavod on. No, se on tietysti tehdas, missä tehdään hevosia. Ja siinä on sitten Fjodorin kanssa aikoinaan katsottiin 8 vuotta sitten, että meillä on oltava jonkunnäköinen visio. Ja 2012 visio oli ton näköinen. Me lähdettiin 2002 semmoisesta liikevaihdosta, mikä oli 10-15 miljoonaa. Ja tietenkään tätä ei olisi ollut mahdollista tehdä ilman, että tämmöinen suuri muutos, mitä tapahtui Venäjän kaupasta, oli 2004, kun Venäjän luottoluokitusta muutettiin. Ja Venäjästä tuli niin kuin luototuskelpoinen myöskin eläkerahastoille. Kansainvälistä rahaa alkoi virtata Venäjälle. Ennen vuotta 2004 voi sanoa, että Venäjällä ei ollut mahdollista saada 3-4 vuotta pitempää rahoitusta. Sen jälkeen alkoi tulemaan semmoista 7-8 vuotta, ja yhtäkkiä 2014 alkoi räjähtämään investoinnit teollisuuteen Venäjällä.
Meille alkoi tulemaan terästehdasprojekteja ja kaikkea muuta ja sillä lailla, että me päästiin tässä 2007-2008 jo 150 miljoonaa ja jos tässä näin nyt sitten tämä talouskriisit ja muut ei olisi tullut, niin me oltaisiin varmaan saavutettu tämä 300 miljoonaakin. Ja se on ihan hyvä sitten, kun lähtee jotain visiota toimittamaan, niin mitottaa nämä panoksensa sen mukaan, mitkä on tavoitteet. Ja niin kuin jatkamme tällä Pekka Herlinin viitottamalla tiellä, että orgaaninen kasvu ei riitä, vaan kasvu täytyy tulla akvisitioiden kautta, niin sitä kautta pitää olla kykyä ottaa haltuun yrityksiä. Siinä mielessä nyt kun puhutaan näistä venäläisistä yhteisyrityksistä ja menemisestä yhteistyöhön venäläisten kanssa, niin pitää myös muistaa se, että onko meillä kykyä ja valmiuksia mennä näihin venäläisiin yrityksiin. Pystytäänkö me ottamaan se venäläisen yrityksen talousseuranta ja ohjaaminen haltuumme? Ja löydämmekö me sitten venäläistä henkilökuntaa, joka on halukas toimimaan sillä lailla, kun me sanotaan? Yleensähän kuitenkin Venäjä on siinä mielessä hankala ympäristö, että Venäjä on raaka-aine maa, missä on suuri kotimainen kysyntä. Ja jos siellä on jotain kelvollista tuotantoa, mitä olen löytänyt erittäin paljon Venäjältä, sellaista tuotantoa, mikä olisi meille kelvannut, me oltaisiin haluttu ostaa sitä, mutta hinta on muodostunut esteeksi. Koska nämä hyvän tuotteen tekijät löytävät kotimaastansa sen asiakaskunnan, mikä on valmis maksamaan sen hinnan, jota he pyytävät. Me taas kansainvälisenä toimijana yritämme löytää halpoja toimittajia ja luotettavia toimittajia. Tämä yleensäkin liiketoiminnan ongelmahan on siinä, että joko tilauksia on liikaa tai niitä on liian vähän. Ei oikeastaan koskaan olla sellaisessa rauhallisessa vaiheessa, että meillä ei olisi niin kuin räjähtäkään tarvetta kasvuun tai tarvetta leikata tuotantokapasiteettia. Mennään eteenpäin. No, tätä tietysti, kun me lähdettiin kasvattamaan Venäjän liikevaihtoa, ensimmäisenä asiana oli katsoa vähän, että missä on Venäjän asiakkaamme, missä ne luuraa. Norilsk tietysti nikkelinsä kanssa muodostaa erittäin suuren asiakkaan, jolla on paljon valuuttatuloja. Terästeollisuus oli mielenkiintoinen, sitä me ruvettiin satsaamaan aika paljon. Terästeollisuushan oli siinä mielessä ongelmallinen, että voi sanoa, että vuoteen 90 asti, kun yritin mennä terästeollisuuteen sisään, niin eihän me päästy sinne ministeriön hallintorakennuksen edes sisään. Se vieras vastaanottotila oli siinä hallintorakennuksen ulkopuolella, mihin ulkomaalaiset päästettiin, koska musta metallurgia oli niin strateginen tuotantoala, että se oli puolustusteollisesti niin strategisesti tärkeää, että meillä ei ollut mahdollisuuksia päästä. Mutta sen jälkeen, kun yksityistettiin näitä terästehtaita, venäläiset on jatkuva valun keksinyt aikoinaan, mutta eivät ole ottaneet sitä käyttöön jostain syystä. Ja nämä omistajat lähtivät uudistamaan tuotantoansa eri syistä. Tästä vielä nyt Venäjän teollisuudesta niin vielä se, että tietenkin pitää muistaa, että siellä on tämä infrastruktuuri, mikä perustuu näihin vanhoihin gosteihin ja osteihin, eli siellä on omat standardit ja infrastruktuuri sen takia tuottaa erilaista tavaraa kuin mitä me olemme tottuneet ostamaan. Ja sen takia, niin kun jos sinne perustetaan yritys, joka alkaa tuottaa jotain laitteita, niin siinä ongelma pitää hoitaa myöskin, että pystytään ne raaka-aineet ja puolivalmisteet, jotka tuotanto vaatii, niin jollain lailla turvaamaan tälle tehtaalle. Ja sen takia tietysti tästä venäläiset oligarkit, kun ostivat ensiksi nämä tehtaat, niin sen jälkeen rupesivat tietysti ajattelemaan, että millä lailla pystytään jalostusarvoa nostamaan. Pystytään tekemään sellaisia teräslaatuja, mitkä soveltuu esimerkiksi kaasuputkien tekemiseen, koska ne teräkset, mitä aikaisemmin tehtiin, niin niiden lujuusominaisuudet plus sitten valssausleveykset ja muut eivät sallineet sitä, että niistä olisi pystynyt tekemään kaasuputkia. Ja sen takia sitten yritykset rupesivat satsaamaan. No, tällä hetkellä siellä on 3-5 metrin linjaa, joka on taas aivan liikaa siihen tarpeeseen, mutta kuitenkin yhden asian kanssa mentiin tarpeeksi pitkälle. Ja teollisuuden uudistamisessa esimerkiksi terästehtaat
vaihtamalla teknologiaa niin pystyivät säästämään noin 30-35% tuotantokustannuksista. Eli kyllä siellä niin kuin löytyi erittäin syvää ja hyvää perustetta näille teollisille modernisaatioille, ja ne pystyivät antaa hyvin äkkiä niin kuin tämän takaisinmaksun. Mutta Venäjälle ongelmaksi tulikin, että siellä ei löytynyt osaavaa projektinjohtoa. Projekteja ja rahaa oli 2004 vuoden jälkeen 2005 enemmän, kun maa kykeni ottamaan vastaan. No nyt sekin asia on korjaantunut sitten. Ja yhtenä esimerkkinä olen tykännyt katsoa tätä kuvaa, mikä kertoo Venäjän voimalaitosverkosta, että kun ajatellaan, miten laaja ne mahdollisuudet on, mitkä siellä on, esimerkiksi voimatalouden puolella, mikä nyt pitäisi olla infrastruktuuripalvelus, mikä pannaan kuntoon mieluiten ensisijaisesti tämmöisen laskusuhdanteen aikana kuin tällä hetkellä, niin Venäjällä, niin näette, niin siellä on mieletön määrä tätä tuotantolaitoksia. Konecranesillä niin me ollaan jaettu Venäjä alueellisesti, joista jokainen alue on tietynlaista osaamista lähtenyt kehittämään, samalla luoden huoltopiirinsä sinne. Ja huollossa tällä hetkellä meillä on joku 66 henkilöä, ei sen enempää eikä vähempää, mutta toisaalta jos me ajatellaan, että meidän henkilökunta antaa huoltopalveluita, mitkä ovat sitten kuitenkin sellaisen huollon laatuisia, mitä asiakas olettaa saavansa meidän yritykseltä, niin silloin meidän pitää huolta myöskin, että ne huoltomiehet ovat kykeneviä toimittamaan sitä palvelua, mitä heiltä on tilattu. No tätä Venäjän kaupassa ja miksei muussakin toiminnassa, niin tämä SWOT-timi on ihan hyvä tämmöinen tarkastelu ja sitä ollaan käytetty. Eli en tiedä kuinka vanha tämä on tämä SWOT-analyysi, mutta itse nyt olen ainakin sitä 35 vuotta käyttänyt. Ja siinä on hyvä niin kuin tutkia sitten sitä visiotansa nähden, niin että mitkä on niin kuin tavoitteet ja miten tässä mennään. Ja vahvuuksista mä sanoisin sen, että ne henkilöinvestoinnit, mitä me ollaan tehty sinne Venäjälle, on ollut erittäin perustavaa laatua ja tärkeää, että me ollaan palkattu koko ajan henkilökuntaa, koulutettu sitä henkilökuntaa ja pidetty huolta siitä henkilökunnasta. Se on tärkeää. Sen kautta me ollaan pystytty rakentamaan yhteyksiä sinne teollisuuteen, me ollaan pystytty tekemään referenssejä, hankkimaan tarvittavat sertifikaatit, ollaan pystytty toimimaan maassa maan lakien mukaisesti. Sitten on järjestelmät ja tietokannat, mitkä syntyvät, kun tätä tietoa kumuloituu aikaa myöden. Vastaavasti, kun puhutaan näistä yhtiön sisäisistä puolesta, eli heikkouksista, on koko ajan tämä henkilöstön vähäisyys. Koulutusta täytyy koko ajan sen laatua ja määrää kasvattaa. Englannin kielen taito, niin se alkaa pikkuhiljaa niin kuin paranemaan. Oli vielä 15 vuotta sitten lähes mahdotonta niin kuin palkata englannin kielen taitoista henkilökuntaa Venäjällä. Jos sitä pystyikin palkkaamaan, niin silloin palkkapyyntö oli 2 kertaa melkein se, mitä suomalainen pyysi vastaavasta hommasta. Epäselvä organisaatio. Se on heikkous sen takia, koska venäläisten käsitykset organisaatiosta, miten organisaatio toimii, ja meidän käsitykset, niin ne ovat kuitenkin eroavat toisista tietyissä määrin. Ja se aiheuttaa sitten, että se rajoittaa tietysti ihmisten aloitteellisuutta ja uusien asioiden käsittelyä, kun siellä aina löydetään sitten organisatorisia ja valtuuksien kantaa ongelmia ja kommunikaatio-ongelmia, minkä takia asioita ei voida viedä eteenpäin. Sitten toimitusvaikeudet, voi sanoa, että nämä sertifioinnit, tullit, kuljetukset ovat kuitenkin tuo raja ainakin Suomesta toimitettaville laitteille, niin tuottaa tietyn ongelman. Ja silloin just aikataulut sisältö, koska tässäkin myöskin kun laitteita tuodaan, nosturit on ollut esimerkiksi nimikkeenä ilman tullia, mutta sitten kun ollaankin siinä tilanteessa, että se tulee 2 kuormassa, niin se ei olekaan enää nosturi, vaan se on nosturin osia. Silloin tullinimike muuttuu ja sitten siitä tulee taas ongelmia. Mahdollisuudet, se on teollisuustuotannon nousu. Venäjällä perinteisesti niin kuin tuotantolaitokset on mitoitettu huomattavasti
suuremmalle kapasiteetille kuin mitä sieltä on otettu ulos, ja sen takia niin kun venäläiset tuotantolaitokset ovat kestäneet sitä huonoa toimintaakin ja pystyneet silti tuottamaan sen kapasiteetin, mikä niille on niin kuin nimellisesti määritelty. Mutta nyt kun ollaan tullut tähän uuteen ahneeseen kapitalismiin, milloin yritetään tuotantolaitoksesta saada kaikki irti, niin nyt ollaankin tilanteen edessä, milloin täytyy tuotantotapoja muuttaa, toimintatapoja, pitää ruveta laitteita huoltamaan. Tämä on niin kuin mielenkiintoinen, kuinka tämä huolto pikkuhiljaa on avautumassa meille semmoisena tuotteena, joka sitten sitä kautta antaa meille mahdollisuuden myöskin laitteiden myyntiin. Mutta huolto on paikallista, ja siihen me tarvitaan venäläinen henkilökunta, ja siihen me tarvitaan paikallinen läsnäolo. Uudet tuotantotavat, alihankinta, palvelujen nostaminen. No tästä mä nyt huollosta puhuinkin. Teollisten yritysten huono kunto, se on mahdollisuus, kun niitä laitetaan kuntoon, mutta se nyt on sitten vähän kyseenalaista, että laitetaanko koko yritys kerralla kuntoon vai laitetaanko sitä pätkissä kuntoon. Se on kuitenkin aika vähäinen määrä niitä yrityksiä, mitkä kestää sen, että ne laitetaan pikkuhiljaa kuntoon. Tietysti jos puhutaan suuresta terästehtaasta, niin siellä laitetaan tuotantolinja kerrallaan kuntoon. Sitten kansainvälistyminen, se aiheuttaa sen, että venäläisten toimintatavat muuttuvat. Ei ainoastaan siitä paineesta, mikä niillä on yhteistyössä meidän kanssa, vaan siitä yhteistyöstä, mikä niillä on muidenkin kanssa, ulkomaalaisten kanssa. Yhteistyö paikallisten yritysten kanssa, mielestäni tämä on niin kuin tärkeintä. Että hyvin vaikea on suomalaisten toimia yksin. Kyllä siinä tarvitaan sitä yhteistyötä. Ja sitä yhteistyötä tarvitaan monella tasolla. Sitä tarvitaan suunnittelukonttorien kanssa, jotka tekevät kuitenkin venäläiset. Suurin osa Venäjän teollisuuden tuotannon suunnittelusta tapahtuu venäläisissä suunnittelukonttoreissa. Sitä kautta on ihan hyvä mennä siihen suunnitteluprosessiin mukaan näiden suunnittelukonttorien kautta. Siellä on nämä standardisointiviranomaiset ja kaikki muut, minkä kanssa joutuu yhteistyötä hankkimaan sertifiointien yhteydessä ja muutenkin. Plus sitten tietysti tähän omaan toimintaan tarvitaan muutakin kuin myyntimiehiä. Kyllä yhä oleellisempaa, kun myydään tuotteita, on pitää huolta siitä, että ne tuotteet myöskin toimii. Ja silloin tekeekö se franchisingin kautta vai tekeekö omia yrityksiä, mutta kuitenkin niin tähän pakettiin pitää saada myöskin muita kuin pelkkää rautaa, muutakin osaamista. Paikallinen oma valmistus on mahdollisuus. Tässä on se hyvä puoli siinä paikallisessa omassa valmistuksessa, että jos te rakennatte tuotannon ainoastaan alihankinnan varaa, siinä käy hyvin herkästi sillä lailla, että kun noususuhdanne alkaa, niin se alihankinta löytää paremmin maksavia asiakkaita itsellensä ja silloin sitä siirrytään vaan sinne jonoon odottamaan, että koska meidän vuoromme tulee saada tilaamamme tuotteet. Nytkin suuret asiakkaat, koska niillä on monenlaiset tarpeet, kun sinne pääsee sisälle yhdellä tuotteella, on mahdollisuus päästä toisellakin, ja paikallisyritykset. Nyt näistä uhista, ulkoiset uhat meillä, tämähän nyt on niin kuin subjektiivista höpinää, mitä mä täällä pidän, koska tämä on niin kuin tavallaan meidän johtopäätöksiä siitä tilanteesta, että missä me ollaan. Niin me ollaan koettu, että kilpailijat on tietenkin, koska jos ei me mennä sinne, niin joku muu menee aina täyttämään sitä aukkoa siellä kysynnässä. Tuontirajoitukset ovat pelkomme ja koulutetun työvoiman menettäminen. Se, että me koulutetaan henkilökunta ja sitten ne siirtyy jonkun toisen muun palvelukseen. Ja siihen löytyy sitten tämmöiset lääkkeet, että kilpailijoita vastaan tärkeintä on olla nopea. Nopeat syö hitaat. Meidän on oltava koko ajan muutoksessa. Jokaisella tuotteella, jokaisella palvelulla on oma elinkaarensa ja sitä on kehitettävä koko ajan, jotta pystytään jatkamaan sen elinkaarta. Tuontirajoitukset, niihin pitää löytää lääkkeet. Yleensä se on sillä lailla, että mikä on vaikeaa meille, on vaikeaa myöskin kilpailijoille. Meillä on sanonta itsellämme, että se mikä on meille vaikeaa on mahdotonta meidän kilpailijoille, mutta se nyt on leikkisesti sanottu. Ja sitten koulutetun henkilökunnan menettäminen, niin kyllä tässä on tilanne se, että meidän on pidettävä huolta työntekijöistä ja heidän työskentelyolosuhteista ja palkkauksesta. Heidän eduistansa, heidän mielenkiinnostansa
pysyä yhtiön palveluksessa ja että heillä on niin kuin mielenkiintoinen ja mahdollisuus kehittää osaamista yrityksessä. Tavoitteena toiminnan ja laadun kannattavuuden parantaminen tietenkin. Sitten tämä, että tarjotaan tuotteita perinteisille asiakkaille ja isoille asiakkaille löydetään omasta tuotespektristämme sellaisia tuotteita, joita voidaan näiden perinteisten tuotteiden ohella tarjota heille ja sitten löydetään näille meidän perinteisille tuotteille uusia asiakkaita. Ja tärkeä asia on tämä organisaatio. Kyllä tämä kommunikaatio ja organisaatio on niin kuin se avainkysymys, millä menestytään tai kaadutaan tässä hommassa. Lopuksi markkina on valtava. Siellä on mahdollisuuksia ihan mielettömästi. Ja tärkeää, että me aleta itse rajoittamaan tätä toimintaamme sen takia, että se niin kuin häiritsee sitä muuta toimintaamme. Saada tämä organisaatio niin selkeäksi, että se ei itse myöskään rupea toimimaan ristiin siellä. Ja etsiä henkilökuntaa, koko ajan lisää henkilökuntaa, vaan osaavia ihmisiä kannattaa aina palvella yritykseen ja yhteistyökumppaneita. Pitää sanoa, että meidän yrityksessämme on kuitenkin ollut ihan kiitettävä tämä työvoiman vaihtuvuus. Se on ollut todella pientä. Että kyllä se solidaarisuus, mikä meillä on saatu työntekijöiltä, on ollut ihan kiitettävää. Lopuksi tässä on esimerkkinä tämmöinen satamanosturi, mikä näkyy siellä oikealla puolella. Tämä on mielestäni yksi semmoinen hyvä esimerkki. Me ollaan tällaisen tuotanto siirretty kokonaan Ukrainaan. Sekin nyt ei ole Venäjällä, mutta tehtävissä Venäjälle myöskin. Sen tuotanto siirrettiin Ukrainaan ja me pystyttiin kustannuksia leikkaamaan yli 3/3. Ja tällä hetkellä niin sen ukrainalaisuusosuus on 70%, yli 70%. Ja sillä on hyvä markkina siellä. Ei me näitä paljon muualla tehdäkään tällä hetkellä. Kiitos.